Préparation de la fête du soleil de minuit. Näin toivoin on aikana sen verran, kun siitä sanoo, että tulisi valot. Joo. Tää on luottoveliä. No niin. Jos siitä äiti haluaisi vielä tulla tänne. Epäs sen tykkää rullaa. Tiina. Semmoiseksi pesäksi. Ja sit se ei liiku. Ota kamerasta. Saanko sä uudelleen semmoisen? L'événement du jour. Voilà. Ja se tuokkaan se rikki sieltä oikein kunnolla. Ei jumala. Ei sitä ihan siististi sitä autoa. Se pitää varmaan pilkkoa siihen suoraan siihen päälle. Jotenkin. Joo, niin täytyy. Pastis Coca, notre boisson préférée en 1979 avec Tina. En buvons pour la première fois aujourd'hui, je crois. Enfin, je sais pas toi, mais moi oui. Ah oui, depuis. Hein. Bah, finalement, tout le monde est au Pernod Coca. Voilà. Et tout le monde apprécie, c'est bien. Niin sitten, jos sä lähdet sinne, niin sit tosta keikasta ei pysty maksamaan mitään, mutta niin kato, niin ja sitä paitsi samallahan ohjaaja näkee sinut, niin koska ehkä me halutaan käästä. Aina nuo ihmiset kiertää joka väliin. Sahuksen ihmiset. Nyt tulee kyllä niin taidevalokuvaa, kun nämä kaksi täällä. Hei, hienosti. Selvästi mulle vapaa. Ja kyllä muuten huolettaa, kun oma persoonansa alkaa kuolettaa. Tehdään tilaa elämälle, uudelleen syntymälle, hyppään kiertoon aina uudestaan, ikuisesti uudestaan. Isä, tämmönen melodia. Tässä on vähän sooloa vaan. Tuli tilaa. Me ollaan vaan kiekkuvaa kosmista kuonaa. Elämän puolella kuolema. Kai 13 miljardia vuotta vanhaa, joten varmasti syytä olla huolissa. Me ollaan kiekkuvaa kosmista unelmaa,
mielenkaltereiden takaa kimaltaa. Kuin syvää mä uskalla sukeltaa, kuin hyvää mä uskalla luottaa. Ystävä hyvä, välillämme yhteys syvä, Jahin siunaama rakkaus ikuisesti pyhä. Mä pyydän, että elämää me vaalitaan, korkeimmalle ylistyslaululle kaiken siunaan. Mielen hiljenevän koen tyhjenevän pään, ja valo yhä uudelleen yhden silmän täyttää. Se näyttää mielen kalteri, ne pitää räjäyttää, et voi mun sydäntä käyttää. Kun valo saadaan vapautuu, myös järki ymmärtää. Viisastelija viisastuu, on turvassa myös ymmällä. Kaiken takana ollaan ikuinen rakkaus, syntymätön kuolematon ihme, kieppuva kosmista kuonaa. Elämän puolella kuolema, kai 13 miljardia vuotta vanhaa, joten varmasti syytä olla huolissa. Me ollaan kieppuva kosmista unelmaa, joka mielenkaltereiden takaa kimaltaa. Kuin syvää mä uskalla sukeltaa, kuin hyvää mä uskalla luottaa. Sinne valomaailmoihin valastaa ihmisyys, ei jäädä ahneuden jalkoihin. Tää pallo kaipaa viisasta toimintaa, vaikkapa mustikojen poimintaa. Muistetaan fiilis, se johtaa aina oikeaan. Ei kärsimyksen talossa voi luoda kauniimpaa maailmaa, vaan ilosta syntyy ihastuttavaa, siten kaiken korkeimmalla